kehittyminen on alkanut. Ensin töiksi Jani rikkoo tuolin ja nyt sä korjaa sitä niin kuin kunnon teessä itse mies. Ihana rauhallinen alue näin iltaisin 10 jälkeen. Vaikka tuossa on ihan metroasemakin likellä, niin ja tie, että tämä on kyllä ihan rauhallinen alue. Siellä on sitten suihku ja vessatilat tämän puolen alueesta ja meillä on siellä vähän lähempänä omat sitten. Ja täällä on niinku telttailijoiden alue sitten ja siellä on yksi teltta ja tästä pääsee piitsille sitten. Täällä on aika paljon tällaisia urheilualueita, tällaisia beach volley- ja minigolf-alueita ja sellaisia, että urheilumahdollisuuksia täällä kyllä on monenmoista. Jotenkin niin huvittavaa, kun tämä on kerrostalojen ympäröimänä tämä alue, niin kuin, että tällainen keidas keskellä kerrostaloja. Tällainen ranta. Ihan hiekkaranta. Kuka sieltä tuloo? Kuka sieltä tuloo? Kuka sieltä tuloo? Huomenta Rastila. Mennään lenkille. Tuu nyt vain. Tuu nyt. Kyllä se Jani siellä pysy. Tuu nyt. Älä yhtään alkaa nyt kiukkuulemaan. Tuu nyt vain. Noni, mennään. Tuu nyt. Rastilan uima ranta. Metro menee ihan tuosta äärestä ja kaupunkiin. Hulina kuuluu tuossa sitten. Te ehkä kaikista rauhallisin ja nätein paikka on kyllä. Pieni WC-toura. Nää on ihan siistit nää saniteettitilat. Tuossa toisella puolella on sitten suihku. Suihkukopit. Tämä tandemilla. Sulo! Thank you.
sulla hyvä reissu, oliko? Niin, hienot maisemat oli. Täällä on tällaiset kivat terassikeittiöt. Saa tiskata ja laittaa ruokaa. Jani täällä meillä ruoantekovuorossa. Ja tiskaamassa. Ja tuossa vieressä on sitten suihku ja vessa. Meidän punainen auto tuo häämöttää.